Joo, silloin 78 silloinen Lapin Kullankaivajaliiton puheenjohtaja Heikki Kokko oli käynyt Inarin seurakunnan kirkkoherran kanssa, en muista hänen nimeään, niin sopimassa, että jatkossa kaikki kullankaivajat haudataan siihen, siis kaikki Inarissa asuvat kullankaivajat haudataan siihen samaan rivistöön, mihin Matti Finne oli Kullankaivajaliiton keräysvaroin haudattu vuonna 1951. Ja näitähän sitten tosiaan kertyi silloin kesällä 78 Isola ja Veikko Nevalainen ja Väinö Hoppu. Ja sitten niissä liiton 30-vuotisjuhlissa siellä Laanihovissa, niin ennen lähtöä sitten kokoonnuttiin läksiäislounaalle ja ensimmäinen puheenjohtaja Kullervo Korhonenkin oli kutsuttu tilaisuuteen ja oli tavannut taas pitkästä aikaa vanhoja väärtejä. Ja siitä on pari eri muistelusta, mutta Seppo J. Partasen, joka oli paikalla, niin hänen muistelemansa mukaan, niin Kullervo Korhonen oli sitten ottanut kynää ja paperia esiin ja sanonut, että pitäisiköhän se nyt kirjoittaa sitten nimilista, että kuka sinne menee seuraavaksi sinne Inarin kirkkomaalle. Niin sieltä oli sitten joku Murjassu, Niilo Raumala tai sitten isä Jussi Mikkonen. Että turha se on mitään listoja alkaa laatimaan, että se on tälläkin alalla niin paljon pyrkyreitä, että ne menevät kuitenkin toisen vuorolla. Että siitä tuli sitten se nimitys Pyrkyreitten palsta. Nipa Raumala, joka ehkä oli tämä ja todennäköisesti tämä Murjasia, koska hän oli erittäin sanavalmis kaveri. Ja lukemattomat legendajutut, mitä Niilo Nipa Raumalasta on kerrottu, niin kertoo siitä äärettömän rikkaasta kielestä ja sitten siitä niin kuin todella nokkelasta älystä, että hän osasi hetkessä aina jonkun anekdootin tai tarinan Murjasta tilanteesta kuin tilanteesta. Niilo Raumala tuli itse asiassa Lemmenjoen kultaryntäykseen niin ihan ensimmäisten joukossa, että Aaro Raumala, jolle Heikki Kokko maksoi siitä Rantamarin tiluksista, en muista, eli Rantamarin entinen mies oli Niilo Raumalan setä. Ja Nipa tuli Aarolle oppiin, jos minä nyt väärin muistan, niin ennen sotia, mutta sitten tuli pitkä sotaurakka ja sitten sotaurakan jälkeen niin Niilo Raumala muistaakseni jo vuonna 1947 tuli Felix Kronbergin vai Kroksbergin kanssa tänne kaivamaan ja asettui tänne Lemmenjoelle ja teki huikean uran täällä. Kaivo hyvin intensiivisesti ja aktiivisesti ja vietti paljon tai lukuisia talvia täällä metästellen ja kalastellen. Ja sitten kun se kullan hinta romahti niin alas kun se romahti, niin pojat alkoi miettimään, että jollakinhan tässä nyt olisi kuitenkin pärjättävä muullakin kuin valtion hätäaputöillä, jota talvisin silloin järjestettiin. Ja Herman Stigzelius piti Lapin teollistamisseuran kokouksessa alustuksen Lapin kullankaivuu perinteestä. Ja kuulemma vähän niin kuin ajatuksenakin, että hän saisi innostettua Raumalan Nipaa ja Korhosen Yrjöä ja muita silloisia elinkautisia, niin tavallaan niin kuin tuotteistamaan tämän Lapin kullankaivuun, että alkaa markkinoimaan sitä turisteille yhtä jännittävänä ja hienona harrastuksena kuin suurriistan metsästyskin oli Herman Stigzeliuksen sanat tästä Lapin kultaperinteestä. Ja niinpä Raumalan Nipa ja Korhosen Yrjö tuon Tauno Virtasen pojan Kari Virtasen kanssa sitten perustivatkin tuon Tankavaaran kultahuuttoman vuonna
70 000 markan vekselillä. Ja se onkin sitten taas toinen tarina, mutta se vei sitten sekä Nipan että tuon Korhosen Yrjön sinne Tankavaaraan kehittämään sitä kultakylää. Ja kuten Nipa Raumala on jossakin muisteluksissaan sanonut, että lopulta hän vaskasi niiden vanhojen ämmien vaskoolinperia unissaakin, että sitten oli pakko päästä sieltä pois. Ja Nipa tuli sitten viimeiseksi kesikseen vielä takaisin tänne Lemmenjoen maisemiin. Oli tuolla Puskuojan kämpällään, kun alkoi lentokone pörräämään siinä ympärillä ja sieltä puotettiin viesti, että Heikki on kuollut. Lentokone laskeutuu Martin-Iiskonpalon kentälle, aikaa 5 minuuttia. Tänne tulivat hakemaan lentokoneella Nipan sitten sinne Kokko Heikin hautajaisiin. Ja Nipa ei ollut monttuvaatteita edes ehtinyt vaihtaa, kun juoksi sinne Martin-Iiskonpalon lentokentälle ja lähti sinne hautajaisiin. Ja sitten seuraavana vuonna kuoli itsekin. Mutta varmasti tuhannet ja tuhannet matkailijat, jotka on saanut ensimmäisen kosketuksen kullankaivuuseen, niin on just Raumalan Niilon ja Korhosen Yrjön opastaminen ja vaskauttaminen. Ja nehän sitten siinä sitten työllisti siinä Tankavaaran turistihuuhtomalla niin paljon näitä muitakin vanhoja Lemmenjoen alueen veteraanikullankaivajia, että siellä oli Mikkosen Jussia ja ketä kaikki nyt olikaan, mutta paljolti oli leivän jatkeena sitten silloin. Niinä vuosina, kun se kullan hinta oli niin hemmetin alhaalla. Yrjö Karhu Korhonen perusti Nipan kanssa sen Tankavaaran kultahuuhtoman, mutta ne oli muutenkin väärtejä koko Lemmenjoen kultahistorian ajan siitä asti, kun Yrjö tänne tuli, että Yrjöhän oli kuullut sedältään muistaakseni hurjia tarinoita Ivalojoen kultaryntäyksestä, johon hänen setänsä vai enonsa oli osallistunut silloin vuosisadan vaihteen tienoilla ja sitten oli Savotoilla tuolla jossakin Vuotsonperällä, kun kuuli tarinoita Lemmenjoen kultaryntäyksestä tai Lemmenjoen kullankaivuusta. Ja sitten päätti yhden korttipeli illan päätteeksi niin lähteä katsomaan, että minkälaista se kullankaivu täällä Lemmellä on. Ja käveli samana keväänä, loppukeväästä toi Kullervo Korhonen, joka ei ole mitään sukua Yrjö Korhoselle, niin oli just kuljetuttanut ja kuljettanut sen Lemmenjoen ensimmäisen kaivinkoneen tänne. Ja Yrjö tallusteli niitä Kullervon koneen telanjälkiä tänne ja pestautui Kullervo Korhoselle rengiksi tai työmieheksi ja työskenteli sitten ne 2 kesää siinä Kullervolle, mitä Kullervon koneyritys täällä kesti, ja tykästyi ja ihastui kullankaivuuseen ja jäi tänne sitten. Osti Kokko Erkiltä Jäkäläytsin valtauksen metsästyskiväärillä ja se on varmaan yksi kallein metsästyskivääri, mitä on Euroopassa ollut. Ja siinä paikallahan oli helketin hyvin kultaa ja Yrjö oli ahkera ja kova työmies ja taitava käsistään, niin oli semmoinen noiden kaivosviranomaisten ja muiden luottomies täällä, että kun täällä tehtiin jotakin kairauksia tai muuta, niin Yrjö näkyi olleen siellä aina remmissä ja oli yksi semmoinen, kenen luona kaikki nämä kaivosylitarkastajat muut aina kävivät vierailemassa ja kuulemassa, että miten täällä kultamailla menee. Ja kätevä käsistään ja
talvisin kulki tuolla rakennushommissa ja mikähän Mustielan, no en ala muistelemaan, jonkun kartanon niin kuin oli siellä sitten talvella niin kuin töissä. Mutta sitten Tankavaaran kultakylä ja sitten tietenkin oli ne metästysvuodet, että Yrjähän oli innokas metsä- ja kalamies ja tuli tunnetuksi suurriistan pyynnistään ja metsästystaidoistaan muutenkin. Että eleskeli täällä metästellen ja kalastellen ja kultaa kaivellen. Ja sitten kun kullanhuuhdonta kilpailut Tankavaarasta lähtivät yleistymään maailmalle, niin vanhemmilla ja varttuneemmilla vuosillaan niin kiersi kyllä hyvin uskollisesti kaikki maailmanmestaruuskisat tuolla ympäri maailmaa, missä niitä nyt olikaan. Ja olivat veljensä Jallun kanssa muutenkin hyvin innokkaita kilpavaskaajia ja menestyneitä ja ympäri maailmaa näkyy olevan niitä pokaaleja ja mitaleja kerännyt. Että semmoinen oikein mieluinen matkaseura oli tuo sitten Kullankaivaajaliiton myöhempi puheenjohtaja Pekka Salonen, että Pekan ja sitten Mauno Sepen kanssa ne Yrjö kulki kyllä Brasiliat ja Australiat ja taisivat käydä Japanissakin ja missä kaikkialla kulki. Ja Yrjöhän oli todellinen herrasmies ja semmoinen oikea niin kuin kullankaivajan perikuva, että jos miettii 80-90-luvun vuosituhannen alun kullankaivua, niin kyllä Yrjö oli semmoinen niin kuin ikoni sille ajalle, että siirtyi sitten vielä konekantaa silloin 80-luvun puolivälin jälkeen, olikohan 87 vissiin. 86 tai 87 taisi olla ensimmäinen kesä, kun Yrjö ja Jallu tuon Kanamäen Raimon kanssa alkoivat kehittämään ja opettelemaan koneellista kullankaivua. Muistelisin, että Yrjön paras lapiomonttu oli jotakin kilo 820 grammaa, mutta montun tekemisessä tosin oli mennyt toista kuukautta, mutta kuitenkin kaiveli tuossa niitä Kullervo Korhosen koneurakan jälkiä siivoilleen. Mutta kävi monessa muussakin paikassa kyllä kokeilemassa ja kaivamassa. No sittenhän on tietenkin tuo Kankaisen Pelle, joka oli ihan oikein elämäntaiteilija. Nukku susiturkkiinsa kääriytyneenä ja pitkää 2-metriseen kaulahuivi naaman ympäri pyöräytettynä ja jos vaikka minkälaisessa pakkasessa. Ja Pellestähän on niitä ihan huikeita anekdootteja, joista on suurin osa ihan totuuspohjaisia, niin vaikka kuinka paljon. Pelle oli Kotkasta lähtöisin ja vieläkin kuuluu puhuttavan Kotkassa niistä hänen uimasuorituksistaan siellä merellä, että on siitä Kotkan saarelta uinut Suursaareen ja se on vissiin onko se 20 vai 30 kilometriä se matka avomerta. Ja oli jonkun kivihakkaamon poika, joka jo nuorena päätti, että muuttaa isona sitten Lapin erämaihin. Ja sitä varten ihan niin kuin tietoisesti karaisi itseään ja treenasi siinä mielessä, että kunto oli kulki polkupyörällä joka paikkaan ja ui paljon ja kaikkea. Ja Pellehän tietenkin ajautui tänne Lemmenjoen kultamaille. Tosin hän oli innokas tai erittäin innokas kalastajakin, että oli tuolla Muttusjärvellä sitten se toinen tukikohta siellä Syrminiemessä. Ja aikalaismuistelusten mukaan niin Pelle ei välttämättä ollut maailman innokkain lapiomies, ja niin Pelle oli itsekin sanonut, että hänelle riittää se, että hän tietää, että hän nukkuu sen kullan päällä. Että Pelle hankki omistukseensa sitten kaksi kämppää täältä tuon Kangasniemen porukan kämpän, joka tunnetaan nykyään Kankaisen kämppänä, eli
eli pellenkämppänä, mutta se oli se Kullervo Korhosen koneyrityksen aikaan. Niillä oli yhteinen valtaus Kangasniemen porukan kanssa, joka oli kaivannut lapiolla ihan huikeita 10 kiloja kultaa siltä Jäkäläytsin suupuolelta. Ja heillä oli semmoinen iso kämppä siinä ja sitten Kullervolla oli oma kämppänsä siinä 200 metrin päässä. Ja Pelle osti sen, se oli Pellen kultatupa ja sitten oli toi Arvid Kokon rakentama, mikä on tämän Lemmenjoen kultamaiden tunturialueen niin kuin ensimmäinen hirsikämppä tuolla Miessijoen aivan latvalla. Ja sinne on ne rakennushirret on vedätetty poroilla. Niin Pelle osti senkin kämpän ja se oli Pellen timanttitupa. Pellellä oli timanttitupa ja kultatupa, mutta tosiaan sitten Hakaniemen torilla osti Orvokka ja 27-vuotiaalta nuorelta neitokaiselta oli itse silloin muistaakseni jo 67 tai oliko peräti 68 ja saivat sitten tytön ja tyttö oli sitten 2-vuotias, kun Pelle hukkui sinne Muttusjärvellä rantaveteen verkoilta tullessa, että oliko liukastunut veneessä vai oliko tarttunut verkkoihin vai miten, mutta on kanssa siellä pyrkiripalstalla sitten. Joo, sitten oli Kangasniemi, kuuluisa Kangasniemien kultasuku jo tuolta 1800-luvun puolelta. Heistähän on kirjoitettu semmoinen sukukirja Satakunnan kulkurista kullankaivajaksi, että erittäin vahva altistuminen kultakuumelle on sillä suvulla. Ja Jaakko Kangasniemi ennen armeijaansa kerkesi osallistua Lemmenjoen siihen ensimmäiseen kultaryntäykseen, muistaakseni 7- vai 18-vuotiaana poikasena, että joutui sitten armeijaan ja sitten se kultakuume hiipui siinä välillä. Ja mutta Jaakon isä Veikko Valmis Kangasniemi taisi olla ton Lapin Kullankaivajan perustavan kokouksen kirjurina ja ensimmäisenä sihteerinä. Ja Jaskalla oli kova kyty kultahommiin ja tutkimusretkiä teki ja sitten kun kullankaivu taas alkoi siitä kuuleman kaltaisesta horroksesta viriämään, niin Jaskakin aloitti kultahommat. Jaskalla oli hieno idea ja se ei kyllä ollut niin pöliä kuin miltä ne tulokset ehkä siinä vaiheessa vaikutti, että hän yritti löytää sen puuttuvan linkin Ivalojoen kultamaiden ja Lemmenjoen kultamaiden väliltä tuolta Taimenpalosta muistaakseni tai Taimenjoen latvapuolelta, että kokeili siellä tai yritti koneellista. Muistaakseni niillä oli se sokerisirati jo sielläkin jonkun vuoden ajan, mutta ne tulokset ei ollut sitten niin mieltä yläntävät, että olisi jatkanut ja tuli sitten tänne tuonne Ruittuojan latvalle ja rakensi sinne kämpän ja veätti Skido Elanilla ne kämppäkamppeet ja sitten parilla kelkalla niin semmoisen sokerisi itse rakentamansa ympäripyörivän kaivinkoneen. Ja Jaakko Kangasniemi valittiin sitten Kullankaivajan puheenjohtajaksi. Siinä oli hiukan turbulenttiset vuodet siinä 80-luvun vaihteessa ja tuli välirikko tuon Kultamuseon kanssa ja sitten oli vähän niin kuin oli Ivalojoen puolella tai tuolla vanhoilla kultamailla Sotajoella oli alettu koneellistamaan kullankaivua ja siellä se oli aika paljon tapetilla ja otsikoissa ja sitten Kangasniemen Jaska muisteli sen, että yhtenä aamuna niin joo, ja sitten Heikki Kokko alkoi menemään huonoon kuntoon. Eli
81 vuosikokouksessa niin Heikki Kokko kutsuttiin kunniapuheenjohtajaksi ja Jaakko Kangasniemi valittiin Kullankaivaaliiton puheenjohtajaksi. Seuraavana aamuna siihen astinen sihteeri rahastonhoitaja Kari Pakarinen toi Pahvilaatikollisen liiton papereita Jaskan portailla ja sanoi, että siinä on ne paperit, että koitapa pärjäillä. Ja siitä se sitten alkoi. Jaakkohan oli hyvin maltillinen ja oli varmaankin juurikin oikea mies ruorissa silloin 1980-90-luvun vaihteen sen ison väännön silloin, kun käytiin isoja oikeustaisteluita oikeutuksesta ammattimaiseen kullankaivuun Lemmenjoen kansallispuistossa. Niin Jaska hienosti ja diplomaattisesti luovi ne vuodet liiton ruorissa. Ja luopui sitten, oliko se nyt 99 vai 2000, niin ja Jaska luopui sitten puheenjohtajuudesta ja sen jälkeen sitten valittiinkin Kari Merenluoto liiton puheenjohtajaksi. Minulla on ollut tämän reissun aikana monta tähtihetkeä. Itse asiassa voisi sanoa, että koko reissu on ollut yhtä juhlaa, mutta yksi sellainen juttu, mitä pääsin kokeilemaan, niin kyllä voisin kuvailla, että se oli yksi hienoimmista kokemuksista. Mä olen nyt täällä Jäkälä-Äytsillä ja tämän paikan nimi on Äytsin kulta. Mä oon saanut käyttööni rännin ja tarkoitus olisi rännittää parisen tuntia suunnilleen ja katsoa, että mikä on se lopputulos. Jos itse haluaa tulla tänne paikan päälle kultaa tai kultaonnea testaamaan, niin tuolta Facebookista vaikka katsoo Tolonen Heikki ja sieltä sitten, hän on siis Kiimingissä asuu, niin sitä kautta voi laittaa vaikka Messenger-viestiä, jos haluaa tulla tänne paikan päälle itse testaamaan. Mä oon nyt 1,5 viikkoa suunnilleen tässä seurannut näitä oikeita kullankaivajia ja saanut ehkä pikkasen vinkkejä siitä, että miten tää voisi parhaimmalla tavalla sujua tai mistä sitä kultaa voisi ehkä hakea. Ja tässä oli alun perin tarkoitus, että tässä on valmiiksi laitettua soraa, jota muun muassa paikan emäntä kylläkin huuhtoo, ja mä veikkaisin, että tästäkin voi sitä kultaa löytyä. Mutta kun oppeja on tullut, niin mä luulen, että mulla on semmoinen ihan pieni silmä, että mistä sitä kultaa voisi käydä katsomassa, ja sain sitten heiltä luvan, että saan vähän sattumanvaraisesti käydä hakemassa soraa tähän rännipaikalle.